Tunnetaitojen ohjaaminen on iso juttu. Tunnetaidoista puhutaan tänä päivänä paljon. Sullakin saattaa olla paljon tietoa ja oot lukenut ehkä kirjoja aiheesta ja jotenkin se aihe sua kutsuu. Lähde mukaan lasten tunnetaito-ohjaajakoulutukseen. Tässä peruskoulutuksessa sä saat tosi paljon omaa kokemusta tunnetaidoista, tunnetaitojen opettelusta ja siitä, että mitä tunteiden kanssa voi tehdä. Me jokainen, myös me ammattilaiset, vanhemmat, ollaan inhimillisiä, eläviä olentoja, joissa tunteet virtaa. Oltiin me sitten ammatillisia, tiedettiin me miten paljon tahansa, oli meillä kokemusta mistä tahansa. Tämä inhimillisyys leimaa tätä meidän koulutusta tosi vahvasti. Sä kuljet tässä koulutuksessa kahta peruslinjaa. Sun oma henkilökohtainen matka omiin tunteisiin ja tunnetaitojen kehittämiseen. Sitten on ammatillinen polku, jossa sä saat enemmän ymmärrystä lapsen tunne-elämän kehittymisestä ja siitä, että mitkä kaikki tekijät siihen vaikuttaa ja miten sä voit ammattilaisena tukea lapsen tunnetaitojen kehittymistä parhaan mahdollisella tavalla, myös niiden harjoitteiden lisäksi. Meillä lähtee syksyllä koulutuksia käyntiin Ylivieskassa, Oulussa, Kouvolassa, Järvenpäässä ja Hämeenlinnassa. Ja ensi keväänä 2019 koulutuksia lähtee uutena käyntiin Turussa, Kajaanissa ja paljon odotetussa Kuopiossa. Ja sen lisäksi vielä tuttuun tapaan Tampereella. Lasten tunnetaitoja ja koulutuksia on koulutettu ympäri Suomea jo yli 3 vuoden ajan. Palaute koulutuksista on mielettömän hyvää. Sä pääset lukemaan näitä kokemuksia www.tunneyataide.fi-sivuilta yläpalkista lasten tunnetaitoja ja koulutus. Ja sieltä voit katsoa alkavia koulutuksia, kokemuksia, koulutuksen rakennetta ja sisältöä tarkemmin. Mä toimin tämän lasten tunnetaitoihin ja koulutuksen kehittäjänä ja pääkouluttajana ja sen lisäksi meillä on aivan mahtavat Titta ja Inkeri kouluttamassa, jotka ovat myös käyneet tämän koulutuksen itse. Meillä on vierailevia kouluttajia tässä koulutuksessa mukana. Mukana on muun muassa Sanna Tuovinen, Satu Hieronta, kehittäjä ja kouluttaja. Sen lisäksi me käydään draaman keinoja läpi Leena Ylimäen kanssa ja mennään tutkimaan myös EFT:tä, joka on tunteiden vapautusmenetelmä, tosi helppo itsehoitomenetelmä ihan lapsista, nuorista aikuisiin saakka. Sä oot tosi lämpimästi tervetullut koulutukseen. Ota rohkea askel ja lähde oppimaan itsestäsi ja lähde tukemaan lapsia ja nuoria. Nyt on se aika.